Turha sitä on ikkunassa kyttäillä. Tilaa taksi kätevästi Book a Taxi-sovelluksella ja tiedät milloin taksi on pihassa. Miten menee? Ihan hyvin. Mielenkiintoista. Treenit taas edessä. Katsotaan, mitä päivä tuo tullessa. Miten alkukausi on lähtenyt? No ihan hyvin on lähtenyt. Että itsellä oli vähän erilainen tulo tähän alkukauteen, kun on pitkä loukkaantuminen alla. Niin vähän erilainen valmistautuminen. Mutta ihan hyvin on lähtenyt. Ja joukkueellakin nousujohteisesti, sanotaan näin. Niin, kyllä. Millä hei muuten yleensä liikut tuonne hallille? Nyt on mennyt aika paljon kimppakyydeillä. Okei. Okay. Mitä te kuuntelette kimppakyydeillä? Eikö musiikki on aika kuitenkin tärkeä osa autoilua? No joo, aika lailla. Tästä on niin lyhyt matka, niin radio on oikeastaan taustalla soittu. Ei ole niinku mitään tiettyä. Okei. Okay. Radio päällä yleensä. Ootko autolaulaja? Laulatko itseksesi autossa ja fiilistelet? No en voi sanoa kyllä tuon autolaulajia. Tykkään kyllä kuunnella musiikkia, mutta en nyt lähde ehkä mukaan laulamaan. Muistatko milloin olet viimeksi laulanut itseksesi? Onko siitä jo aika? No en mä kyllä oikeastaan itekseni silleen laulaa. Et kyllä mä tykkään sitä laulaa, vaikka esim. Kopissa kun ollaan, niin väliin sit innostuu siihen jätkille laulamaan. Ja ehkä joskus tulee jopa karaokessa käytyä, mutta okay. Itekseni en kyllä juurikaan laula. Mikä on karaoke bravuri? Mikä on semmoinen, mikä aina lähtee? No kyllä se melkein Veikko Niemisellä lähtee käyntiin yleensä sitten. Saadaanko esimakua tässä? Jätetään myöhäisempää iltaa. Hei, nyt kun ajellaan täällä ympäri Mikkeliä, niin mikä on sun suosikkipaikka täällä Mikkelissä? No ehkä toi keskustatoriympäristö. Tykkään paljon käydä kahvilla esimerkiksi päivisin, jos on vähän treenien jälkeen aikaa, eikä sitten välttämättä heti päiväunille jakson lähteä, niin torin ympäristössä oikeasti ja noin torikahvilat. Siinä on aika mukavia pikkupaikkoja. Ja Nandassakin käydään sitten jätkien kanssa kahvilla. Oikeastaan tähän keskustaan se sijoittuu. Joo. Sä olit Lahdesta, eikö niin? No joo, Vierumäeltä on kotossa. Joo. Miten niin kuin Mikkeli ja Lahti, miten ne eroaa tietysti kooltaan, mutta onko jotain muita? No joo. Sanotaan, että keskusta, no Lahdessa kaikki on ehkä vähän isompaa kuin Mikkelissä, mutta jotenkin tuo keskusta on ehkä vähän samantyylinen, että se sijoittuu siihen toriympäristöön niin kuin varmaan ihan jokaisessa kaupungissa, mutta vähän samantyylinen, toki sitten se on laajemmat niin kuin alueet ja lähiöt Lahdessa ja vähän enemmän porukkaa muutenkin, mutta no toki kesällä niin Mikkelissä on aika paljon ihmisiä tässä, niin. Varmaan mökkiläisiä tosi paljon, mutta talvisin siis ehkä enemmän huomaa se ero, että sitten niin. Täällä on vähän hiljaisempaa kuin siellä on silloinkin sitten enemmän porukkaa liikenteessä. Niin kyllä. Jokainen suomalainen kaupunki on kiva kesäkaupunki. Eikö se mene vähän niin kuin näin? Mites nuo päivärutiinit? Mikä on niin kuin ihan ensimmäinen asia, mitä teet, kun heräät? No oikeastaan sanotaan näin, että jos meillä on 9 yleensä on paikka alkaa harjoitukset ja hallilla, niin mä heräilen tuossa ehkä 6:40. Ja sit siinä aamupalat saman tien naamariin ja aamu TV päälle ja ehtii siis katsoa vähän uutiset ja urheiluutiset siinä ja yleensä 8 jäljessä sitten saman tien tulee lähettyä hallille, että ehtii sitten laittaa kaikki valmiiksi, kun 9 aletaan hommia. Niin kyllä. Aika lailla tollanen se on niinku ihan päivästä toiseen. Tietenkin pelipäivät on sitten vähän erilaisia. Miten pelipäivät eroaa? No pelipäivinähän meillä on 10:00 yleensä ottaen paikalla. Ja sitten vähän yleensä ehkä tulee nukuttua pitempään, jos vaan nukuttaa. Ja muuten sitten aika lailla sama, toki hallilla sitten vähän erilailla. Vähän aina menee myöhäisemmäksi noin ajat sitten, kun on peli. Mitäs toi aamupala? Ravintohan on kuitenkin aika tärkeä osa
huippu-urheilijan arkea, niin minkälaista aamupalaa tykkäät syö? No mähän syön aina oikeastaan saman aamupalan. Okei. Vähän tylsäkin, mutta mä tykkään niinku syödä puuron aamulla. Mm. Sitten mä laitan sinne kauhan sinne se raijuusto, 2-3 isoa kauhallista sekaa ja heitän marjoja sinne ja vähän erilaisia marjoja ja mehukeittoa ja, ja oikeastaan se on sitten siinä, että ja aika lailla teen toi joka aamu. Että. Mm. Veikkaan, että aika monella suomalaisella on varmaan toi sama puurosetti. Niin, se on varmaan aika lailla, jotkut syö sitä leipää ja jotkut sitten on puurosetti. Niin on, kyllä. Itse on toi, tuntunut, että toi toimii ihan hyvin. Mm. Lähtee päivän mukavasti käyntiin. Mites kahvi vai tee, juotko aamulla? Kahvia juon aina, 2 kuppia kahvia aamuisin oikeastaan, mutta en mä juo sit vasta hallille. Okei, okay, joo. Että on mikään tämmönen kahvihifistelijä, että pitää olla tumma paahto ja tiettyä merkkiä vai meneekö kaikki? No en oo oikeastaan mikään hifistelijä, tietenkin jotain ehkä lemppareita on, mutta hallilla nyt aika lailla tulee juotua ja siellä ei välttämättä aina oo se. Aina satu se laadukkain kahvi välttämättä niin siihen, mutta tehdään isoja määriä, mutta hyvältä se maistuu sieltä. Jos saisit kuvailla sun niinku täydellisen päivän, niin minkälainen se olisi? Täydellinen päivä? Mm. No, vaikee. Vähän riippuen ajankohdastakin miten. Et tietenkin, jos kausi on käynnissä, niin se on mukava ehkä, eiköhän mä tän sanois. Ehkä jopa joku arkivapaa, jos sattuis olemaan joskus. Siinä heräät, saat rauhassa, rauhassa tehdä aamupalat ja vähän makoilla sängyssä pidempään. Ja sit sitä kautta, että ei välttämättä ole mitään semmosia suunnitelmia lyöty lukkoon, mitä päivällä voisi tehdä. Et sitten vaan fiiliksen mukaan, minkälainen fiilis, niin vähän siinä sitten rakentaa sitä päivää. Ehkä joku hauska sportti siihen, ei niin, missä mennään niin tosissaan, mutta joku tämmönen kavereit näkee siinä samalla. Ja joku tämän tyylin ehkä se voisi olla. Vaikea ehkä. Tai just jotain tiettyä sanoa. Mm, niin, ihan semmoinen kotona olailu. Niin, no joo, just ilman kelloa. Joo, et tarvis. Mites sit kotona? Ootko semmoinen siisti ihminen vai sit vähän tämmönen sotkusompi? No mä oon kyllä tosi siisti ihminen. Okei. Okay. Mä tykkään olla kotona paljon ja mä tykkään olla siellä. Että siellä on siistiä koko ajan. Että en viihdy semmoses niinku sotkusessa. Sit jos on sotkuu, niin sit mun tekee mieli siivoo ne kaikki. Niin, niin kyllä. Sit pystyy niinku olla silleen rentoutuu rennosti. Et ehkä, no Leskisen Ville on vielä, voi sanoa, että se on vielä siistimpi. Että okay. Se on ihan neuroottinen ihminen ton siivoamisen kanssa. Mut kuitenkin tykkään, että on paikat koko ajan siistis kunnossa ja ei mitään irtotavaroit sun muitos siellä. Niin, niin. Ympäriinsä pyöri, että elikkä järjestyksen mies sanoo. Järjestyksen mies. Elikkä Janne Ritamäen kotoa ei löydy kuuluisia kasoja, mistä ei nyt löydy, on ollut paljon. Ei ole kasaa. Ei löydy. Okei. Okay. Hei, mennään vähän niinku lapsuusaiheisiin. Miten sä oot silloin ihan nuorena päätynyt jääkiekon pariin? No, kyllä mä muistelen, että joskus 6-7 vanhana niin asuttiin Vierumäellä perheen kanssa ja isä vei mut Heinolaan katsomaan Heinolan kiekon peliä. Ja muistaakseni oli Mikkelin Jukurit vastassa. Okei, okay, wow. Välttämättä ihan varma tosta joukkueesta, mutta muistaakseni oli ja muistan, että peli päättyi 5-5. Ja siitä sitten jotenkin on lähtenyt se kipinä tullut ja sitten ulkojäällä siitä pikkuhiljaa ja siitä se on oikeastaan lähtenyt etenemään. Joo. Paikalliseen kiekkokouluun ja joo, kiekkokoulut siinä muistaakseni. Joo, kiekkokoulut ja sitten pikkuhiljaa joukkuetoimintaa mukaan ja siitä niin ikäkausi kerrallaan sitten eteenpäin. Ja missä kohtaa tuli semmoinen fiilis, että tästä voisi tehdä itselleen ammatin? No, mä menin silloin nuoremmassa A:ssa, lähin sitten Lahteen oikeastaan A-junnoihin ja pääsin sitten joukkueen. Se oli siellä pari vuotta. Silloin vähän oli semmoinen niin kuin fiilis, että vois niin kuin joskus. Sitten siitä sen jälkeen Mestikseen. Sitten mä aloin opiskelemaan siinä. Pelasin Heinolassa Mestistä, opiskelin Lahdessa.
samaan aikaan AMK:ssa. Ja kyllä mä koko ajan niin kuin tosissaan pelasin, mutta tietenkin siinä sitten tuli vanhemmaksi ja kun ei auennut niin kuin liikaa ovia heti, niin tuli semmoinen fiilis, että ei välttämättä sitten kuitenkaan sinne liikaa asti pääse. Mutta kyllä se sitten kuitenkin työntekijä se kiittää, että kun jaksaa yrittää ja tehdä hommia sen eteen, niin kyllä se yleensä sitten vaan kantaa hedelmää, sitten kun saat sen paikan ja oot kunnossa, niin sitähän se on itsestä kiinni hyvin pitkälti aina, että miten siinä sitten käy, aina ei tosi noitesta kiinni, mutta yleensä sanotaan niin, näin. Niin, kyllä. Sanoit, että opiskelit, niin mitä opiskelit? Mä olin liiketaloutta opiskelijalla AMK:ssa. Joo. Olisiko tässä semmoinen sitten vaihtoehto sen niin kuin hokiuran jälkeen, että lähdetkö sitten sille alalle vielä kyllä suuntautumaan? Joo, kyllä se voi olla, että mä tein yksi työharjoittelun tein Lahden Nordeassa silloin 5 kuukautta. Tein yhden kesän töitäkin siellä siinä. Okei. Okay. Siinä saamalla olin 8 kuukautta siellä yhteensä niin kuin töissä. Mä oikeastaan tykkäsin siitä. Mä pääsin tosi monipuolisia hommia sieltä ja se oli mielenkiintoista. Ja sanotaan, että jääkiekossakaan ei oikeastaan ehkä kahta samanlaista päivää tule koskaan niin kuin töiden merkissä. Niin ei tullut sielläkään. Että aina oli erilaisia asiakkaita, kenen kanssa teit hommia ja se oli siellä ihan mielenkiintoista. Että toki siinä on yksi vaihtoehto, että vois sitten joskus olla edessä. Niin, kyllä. Mitäs sitten ihan niin kuin ala-asteella, mikä oli sun niin kuin lempikouluaine tai aineet? No, helppo vastaus tähän liikunta. Mm. Liikunta on ollut aina tosi mukava. Ja sit historia on aina kiinnostanut. Okei. Okay. Joku, en tiedä mikä siinä on, joku tämmönen ehkä tämmönen mystiikka tai mystiset asiat, arkeologia, historia. Tykkään semmosia elokuvia paljon katsoa. Ja koulussakin oli tosi hyvä historiassa, koska se kiinnosti. Tykkäsin lukea paljon historia-aiheisiin juttuja, niin se on ollut ehkä semmonen, mikä on ollut mieleen. Okei. Okay. Kuka oli sit sun suurin idoli lapsena? Tuleeko sekin tästä niinku historian kautta vai? Ei se varmaan. Jotenkin mä muistan silloin kiekon merkeistä se tuli, että silloin Wayne Gretzky oli muun muassa aina ollut semmoinen idoli ja silloin riitti. Mä muistan, se pelasi, olisiko se ollut Los Angeles Kingsissä ja se niiden väri oli musta ja sitten oli niin kova idoli, että ihan sama, kun hän sai mustan lippiksen, niin se oli se riitti, että ei ollut väliä, vaikka oli Kingsin lippis tai Gretzkin lippis, kunhan se oli musta, niin se oli niinku tarpeeksi lähellä. Jotenkin tämmönen muistuu mieleen, että okei. Mitäs hei lemmikit, oliko teillä koskaan mitään lemmikkejä? Joo, oli joskus kissoja on ollut ja olisiko isosiskolla ollut jonkunnäköistä hamsteria tai jotain tämmöistä. Okei. Ootko sä sit selkeästi niin kuin koira-ihminen vai kissa-ihminen? Kyllä, tässä on tämmöinen jaottelu. Oon mä paljon enemmän koira-ihminen. Kuitenkin. Ei meillä ollut koskaan koira, on nykyään vanhemmillaan koira, mutta joo. Mutta silloin ei ollut koiraa, mutta ihan selkeästi enemmän koira. Koira-ihmisiä, jos näin pitää valita. Mitäs sitten puhuit tuosta niin kuin mystiikasta, niin mikä olisi supervoima, jos saisit jonkun valita, yhden vaan, niin minkä valitsisit? Kysymyksiä. No, jos nyt historiaa pelataan, niin ehkä tämmönen aikamatkailu. Joo, toi voisi olla kyllä ihan kova. Mites sitten vanhempana, just puhuttiin siitä, että mitä ne hokiuran jälkeen, niin minne voisit asettua? Olisiko se Suomessa, olisiko se ulkomailla? No joo, mä en oo ulkomailla, en koskaan asunut. Ei sekään pois suljettua olisi, miten mä ajattelen. Helsinki on tosi mukava paikka, tykkään siellä tosi paljon olla. Että sekin se varmasti Lahdessa Vierumäellä tullut oltua todella paljon vietetty aikaa, niin ehkä ne on semmosia sitten, mitkä ei välttämättä ainakaan tällä hetkellä tunnu siltä, että välttämättä sinne haluaisi saman tien mennä, mutta ei ole niin kuin mitään sellaista yhtä kaupunkia tai mitä voisi sanoa, että just sinne haluan mennä. Ei voi sitä sanoa. Sitten ihan sellaiseen kuin lempiruoka. Lempiruoka on
jos itse teen, niin mä teen aika hyvää risottoa. Okei. Okay. Ja erilaisia risottoja. Jopa risottomestariksi on puhuttu. Ahaa! Et kyllä se joku tämmönen risottosetti varmaan täytyy sanoa ja siihen joku hyvä lisäke sitten. Okei, aika kova. Risotto ei ole nimittäin mikään helpoin homma. Ei ole helppo juttu, mutta tietenkin kun oppii ne tietyt salat, niin pystyy niin valmistamaan. Kyllä. Kuka sitten olisi semmoinen ihminen, kenen kanssa haluaisit illallistaa, jos saisit ihan kenet vaan valita maailmasta? Kenet kutsuisit risotolle? En tiedä, kyllä semmoinen herrasmies Italiasta kuin Massimo Bottura, risottomestari, missä hänkin, niin okay, voisi illallistaa hänen kanssaan ja kysyä muutama vielä tämmönen vinkki, että pystyisi niinku tekemään ihan semmoista priimaa. Niin joo, kyllä. Olisiko siinä semmoinen vähän niinku kilpailuasetelma, että sä valmistat tällaiselle niinku suurelle risotto-keisarille? Joo. Meillä oli kesällä nimittäin yhden nimeltä mainitsemattoman henkilön kanssa tämmönen pieni kilpailu risoton teosta, ja hän on kova ammattilainen kokkimaailmassa ja hävisin sen ajaäänin 5-0 silloin. tiukka tappio. Tiukka tappio 5-0 ja se jäi vähän kismittämään, että tähän pitää saada muutosta. Okei. No mut hei, jos Massimo olisi mukana, niin kyllä, eiköhän se sit siitä. Mikä sit on semmoinen omituisin asia, mitä oot syönyt? Tuliko siellä Japanin reissulla mitään tämmösiä? Meillä oli Japanissa aika lailla järjestetyt ruokailut sen seuran kautta, että oli aika tämmönen aika ehkä jopa länsimaalainen ruokailu hyvin pitkälle, niin ja oli todella hyvät ruuat, hyvin valmistettu ja siellä ei ehkä, no ei siellä kyllä mitään, siellä oli vähän erikoisia niin keittoja, alkukeittoja, vähän erikoisen makuisia, nyt tarkalleen muista, ne oli englanniksi aina, niin en niistä ymmärtänytkään aina, niin mitä ne oli, mutta erikoisin asia, mitä olisin syönyt. Mitäköhän tulisi mieleen? Ei ole mitään sammakoreisiä tai... Ei ole oikein mitään tollasia, että... Tietysti ei... etanatkin voi olla sellainen. Etanat on syönyt, joo, ja jos ne nyt olisi sitten erikoisia, niin ne varmaan... Mutta... Ei tule mieleen mitään semmoista oikein hullua. Mm. Hullua ehkä, että... Se on vielä niin edessäpäin, tämä kokeilu. Se on ilmeisesti edessäpäin. Miten sitten pysytään vielä sen verran ruoka-aiheessa, että jos pitäisi joku tietty esimerkiksi ruoka valita, niin, ja sitä söisit loppuelämäsi, niin mikä se sit olisi? Tietty ruoka. Niin. Koko loppuelämä. Mm. No alkuelämä on syöty pastaa ja vieläkin se uppoo, että kyllähän pasta on ihan hyvää niin kuin erilaisilla lisukkeilla. Joku tämmönenhän se voisi olla sitten. Että kyllä. Helppo valmistaa ja helppo tehdä vähän erilaisia. Mm. Ruoka liittyy vahvasti kans tämmösiin juhlapyhiin. Mikä on sinun suosikki juhlapyhä? Joulu, pääsiäinen, juhannus? No kyllä joulu ehkä on, että tietenkin jo vanhemmaksi tullut, niin se ehkä on vähän erilainen aina se merkitys, mutta kyllä mä muistan, että joulu oli ainakin lapsuudessa aina semmoinen tosi tärkeä, oli tosi siisti aina kun se tuli. Ja ehkä aina se sanotaan näin, että se joulun odottaminen on vielä hienompaa kuin itse se joulu. Jep. Toki hienoahan sekin on, mutta että se odotus on aina ollut semmoinen. Nykyään meillä on aika nafti toi joulutauko aina kiekkoilijoilla. Niin, se on kyllä totta. Ei niinku päivän kaksi ehit näkemään vähän perhettä ja huilaamaan, mutta sitten taas mennään. Että ehkä se on siinäkin vähän menettänyt sitä merkitystä. Kyllä mä sanoisin, että se on kuitenkin semmoinen, mikä ehkä tuo eniten semmosia hyviä fiiliksiä. Mm. Onko sä sit tämmönen niin kuin selkeästi, voidaan puhua hullusta jouluihmisestä, että onko sulla kaikki valot ja kaikki valmiina jo heti niin kuin syyskuun lopusta lähtien vai vähän sit maltillisempi? Täytyy sanoa, että en ole kyllä omassa kotona viettänyt joulua koskaan, että en ole itse niin jo. Ehkä joskus joulukuusi on laitettu joku pien kuusi, mutta... Niin jo. Mut joo, vanhemmilla aina tietenkin sitten pientä härpäkettä siellä sun täällä. Mitä toivot joulupukilta tänä vuonna? En ole vielä lähettänyt listaa eteenpäin. Mutta lähetät kumminkin joka vuosi. Totta kai. Miten sitten hei lapsuudessa syntymäpäivälahjat? Onko mitään semmoista, mikä on jäänyt ihan selkeästi mieleen? Mikä oli niinku paras lahja? En kyllä muista. Ei ole jäänyt mitään mieleen. Yhä jollain muistan, kun
Nikelta tuli lätkämailat, niin sain Nikelta lätkämailan. Okei. Okay. Niin se on jäänyt mieleen, että se oli kyllä huima juttu, että silloin, mutta enäähän Nikelta ei taida lätkämailoja tulla. Mm. Mites matkustaminen? Tykkäätkö matkustaa? Tykkään kyllä, että varmaan kesäisin tulee aina käytyä. Kauden aikana ei käy matkustaa muuta kuin bussissa erilaisia Suomen kaupunkeja. Mutta kesäisin tulee joku reissu yleensä heitetty. Mm. Onko sä enemmän niin kuin ihmisenä semmoinen kaupunkityyppi vai sitten lande, jos pitäisi valita? Vähän riippuu sekä, että ehkä joku tämmöinen yhdistelmämuoto voisi toimia, mutta yksi parhaimpia paikkoja oli Rooma, missä käytiin. Ehkä just sen historiankin kannalta niin. Oli kyllä siistimestä ja tykkäsin olla tosi paljon. Joo. Et se oli niin kuin tämmöisen kaupunkikohteena ihan, ihan niin kuin huima, että voisin lähteä sinne kyllä. Uudelleen ihan milloin vaan. Mm. Mikä on ollut semmoinen suurin seikkailu elämässä tähän mennessä? Seikkailu? No tota, vaikea sanoa seikkailu. Ehkä tommonen niinku Meksikon kautta Kuuban reissu oli ihan mielenkiintoinen. Et siellä se oli niinku sellainen, missä oli sitten aivan erilaista kulttuuria ja erilaisia ihmisiä ja erilaisia tapoja toimia. Ja se on ehkä semmoisena seikkailuna niin jäänyt mieleen. Mm. Parasta varmaan matkailussa onkin se, että sieltä oppii aina niinku uusista tai niistä kulttuureista saa jotain niinku vähän kontrastia omaa elämään. Kyllä, kyllä. Ja näkee, että Suomessa on ihan hyviä asioita. Mm, niin, kyllä. Mitäs hei, rahan käyttö? Ootko tuhlailija? No en mä kyllä oikein oo. Mä oon aika semmonen, no sanotaan näin, että pyrin olemaan aika semmonen jäntti, että laita mihinkään turhaa rahaa. Mm. Mutta mites sit jos lähet tuhlailemaan, niin mitkä on semmosia asioita, mihin haluat kuluttaa rahaa? No mä oon vaatteetkin vähän aina huono ostele silleen, et ei tuu hirveesti vaatteet osteltuun. Mut sit kun tulee, niin sit tulee ostettua enemmän. Et silleen, et jos sattuu sellainen flow päälle joku päivä. Ehkä siihen sitten. Joo. Miten sitten tota läheiset, miten hemmottelet sun perhettä ja ystäviä? No, nyt kun ei tule hirveästi mitään mieleen, niin pissii liian vähän ja huonosti, että täytyy keksiä jotain. Äkkiä. No hei, mistä oot sitten kiitollinen elämässä? No kyllähän tietenkin. Totta kai täytyy niin paljon tykkää tätä esim. Jääkiekkoa tehdä ja pelata, ja sehän ei tietenkään olisi mahdollista ilman perhettä ja vanhempia, mitkä sen on mahdollistuttanut, että senkin kuitenkin jossain määrin niin kuin, no en tiedä onko kallis harrastus, mutta ainakin niin kuin kalleimmasta päästä, että niin. Tietenkin sekin on varmasti aina vanhemmat miettii sitä, kun lapset alkaa harrastaa, että itse on sitten saanut olla onnellisessa asemassa, että on viety ja kuskattu ja nyt siitä on tullut ammatti ja sellainen, mitä niin kuin rakastaa tehdä koko sydämestä, niin on se aika hienoa, että semmoinen on mahdollistettu. Mm, kyllä. Tota, minkälaisia haaveita löytyy vielä tulevalle elämälle? No, kyllä mä niin kuin esim. Ihan tästä lähitulevaisuudesta, niin jos mietitään vaikka jääkiekkoa, niin en ole mitä en ole voittanut jääkiekossa, paitsi että A-junioreiden Suomen mestaruuden, eli olen voittanut. Jotain kumminkin. Mutta SM-liigassa niin se on semmoinen niin kuin haave, että olisi joskus hieno tuntea se, että voittaisi ja pääsis keväällä pelaamaan pitkälle näitä pelejä. Se on ainakin yksi semmoinen. Yksi iso haave elämässä. Kyllä. Onko sun muuten parasta ystävää? No, vaikea sanoa parasta ystävää. Meillä on semmoinen tiivis kaveriporukka muotoutunut niin kuin tuolta nuoruudesta. Että minkä kanssa pidetään yhteyttä koko ajan ja treffataan tasaisin väliajoin. Joo. Mutta ei ehkä pysty semmoista yhtä parasta ystävää sanoa. Mikä saa sut nauramaan? No mä oon itse aika huumorintajuinen ihminen, niin oikein hyvät puujalka kautta kompavitsit, niin
kyllä ne uppoo ja koitan viljellä niitä itsekin tosi paljon tuolla kopissa. Että ehkä tämmönen, sanotaan näin, että huono huumori. Mm. Tilannekomiikka. Kyllä, ja just tämmönen. Mikä on paras tänä vuonna tapahtunut asia? Tänä vuonna? Niin. No ihan selkeästi se, että kun elokuussa mentiin jäälle ja huomasin, että pystyn taas luistelemaan, vaikka kipeä olikin, mutta että pysyin mukana, niin kyllä se niin kuin oli ehdottomasti semmoinen asia, mikä toi niin kuin hymy huulille ja semmoisen hyvän fiiliksen. Oli niin kuin aika pitkä toi. Pitkä ja jossain määrin vaikeakin toi loukkaantumisaika silleen, että välillä tuntui, että ei tapahdu mitään jalassa ja että mitä tästä vielä tuleekaan, mutta sitten sen kun huomasi, että pystyy olemaan mukana tuolla, niin kyllä se oli niin kuin sellainen ihan selkeästi paras juttu. Kyllä. Tämä on iso kysymys. Mikä on sun mielestä elämän tarkoitus? Elää hetkessä. Avaa sitä vähän jotenkin. Vaikea sanoa kyllä, että elämän tarkoitus. No nyt voisi olla ainakin elämän tarkoitus huolehtia, että tämä maapallo säilyy ehjänä. Mm. Kyllä. Ollaan tämä saatu niin huonoa kuntoa, että voitaisiin sitä vähän miettiä, jos näin syvälliseksi mennään. Niin. Onko ympäristöasiat sulle muuten tärkeitä? No ne on tullut, sanotaan näin, että nyt kun oikeasti niin kun on lukenut. Totta kai uutiset nyt aina, sinnehän nyt julkaistaan mitä halutaan julkaista, mutta että nyt on kuitenkin aika niin kun huolestuttavia juttuja tullut, mitkä niin kun oikeasti pitäisi ihmisiä huolestuttaa, niin jossain määrin semmoinen on herättänyt, mutta itsekin on ollut kyllä huono näissä asioissa. Koitan parantaa. Niin, kyllä. Aina voi parantaa niissäkin asioissa. Onko muuten heitä jotain semmoista taitoa, minkä haluaisit vielä oppia? Vai osaatko jo kaiken? No, lättysyöttö on ehkä semmoinen oikein silleen lättysyöttö, niin se voisi olla ihan hauska. Vaikka joskus se lähtee hyvin, mutta on vielä päiviä, milloin se ei ihan niin kuin ole parhaimmillaan. Ei lähde lavasta. Niin. Mitä teet, jos on tylsää? Ei mulla kyllä koskaan hirveen tylsää. No just ajattelin, kun sanoit, että oot huumoriveikkoa, niin onko koskaan edes tylsää? Mut joskus, jos on pitkiä päiviä, niin liikaa tulee ehkä sit katsottua kuitenkin telakkaa ja noit Netflixiä, mutta kyllä mä pyrin niinku paljon just käymään tuo ulkoa ja sit kahviloissa ja lukemalehtiä ja tälleen, että pyrin, että kuitenkaan koko ajan makoilisi sitten niin vapaa-aikaa tuo. Jos tulee makoiltua, niin onko joku lemppari TV-sarja tai joku tämmönen, mitä seurat? Ei nyt tällä hetkellä tullut mitään mieleen, kun kaikki on katsottu. Ei ole tullut mitään hyviä nyt uusia. Et yleensä jos tulee joku hyvä sarja, niin mä kyllä katson sen sitten saman tien. Niin, alusta loppuun. Kyllä, ja sit jos tulee jakso kerrallaan viikossa, sit onkin pakko ottaa eka. Mä en 10 viikkoa kato niin sitä, ja sit mä katson ne kaikki. Joo. Onko sulta koskaan varastettu mitään? Pyörä. Pyörä on pari kertaa varastettu ainakin. Joo. Mutta onkohan muuta? Ei kyllä. Ootko ite varastanut joskus jotain? No. nyt saa tunnustaa. Ei kommentoi. Mitä pelkäät? Onko jotain? Mulla on ahtaa paikan kammo. Okei. Okay. Mut se on kyllä hellittänyt. Ei nyt silleen enää, että voi mennä ihan hissiin ja tälleen, mutta pienen oli tosi paahtaa paikan kammo. Okei, mitä se sitten niinku ilmeni? No, eikö sä pienennä sit usko? Hissi. Niin, okei. Okay. Se oli vaikka 10 kerrosta, niin sit mentiin portaat eikä hississä. Muistan meidän kerran juniorina, niin Ruotsin laivalla jäi hissi jumiin, olisi aika pitkään. Niin ai kauhean. Niin se varmaan siitä jotenkin tulisi. Niin joo. Mutta muun muassa pari kautta sitten mä jäin, että Kouvolas jäi jumiin, siitä joku juttu tulikin. Joo, mä saatan ehkä muistaa, että ei ole hauskoja tilanteita, vaikka saattaa kuulostaa. Niin, kyllä. Saattoi näyttää ulospäin niin hauskemmalta. Viimeinen kysymys, aletaan olla pikkuhiljaa hallilla. Mitä teet huomenna? Huomenna on pelipäivä. Kyllä, juhlapäivä. OPK saapuu Mikkeliin, niin mennään normaaleilla rutiineilla kohta peliä. Ja 18.30 kiekko tippuu jäähän. Kyllä.
sitten kaataa hallitsevaa mestari. Kyllä, kyllä, näin tehdään. Niin myös tapahtuu. Hei, nyt me ollaan hallilla. Noniin. Kiitos haastattelusta ja kiitos hyviä treenejä ja treenaa sitä lättysyöttöä. No niin, mä lähden. Moikka. Moi moi. Joko se tuli? Turha sitä on ikkunasta kyttäillä. Tilaa taksi kätevästi Buuko-taksisovelluksella ja tiedät milloin taksi on pihassa.